Aamupäivä tai keskipäivä menin siellä Juankosken reissulla ja nyt on sunnuntai-iltapäivä jo pitkällä. Kun tulin sieltä Juankoskelta, niin minä innostuinkin, että ruvetaan aukaisemaan nuo polut ja pari, kolme lintulaudalle. Sitten tuosta tuonne niin kuin tavallaan tuon puutarhavarastolle. Tuohon ja sitten tuosta puuliiteristä tänne, niin ne polut aukasin. Hikihän siinä tuli, ehkä oli liikaa päällä. Pian oli märkänä, johtui osittain siitä, että lingosta, oikein sopiva tuulenpuuska kun kävi, niin lingosta lumet lenti linkojan päälle. Mutta ei siinä mitään, sai olla lissu ainakin ulkona ja juosta piipertää polkuja pitkin, mutta lissua kantaa hankin, niin se meni tuonne mehtäkin. Minä seurasin, ettei mene liian kauas, niin jäniksen jälkiä varmaan ja jäniksen papanoitten mielihalussa, niin kuleeksi tuolla kivaa. Oli kiva kaveri, oli minulle. Jesse tuli sisälle, kun Jesse oli ulkona sen aikaa, kun minä olin Juankoskella. Ja sitten ruvetaan tekemään, niin kuin vähän uhkaili, että minä teen uuden satsin rinkeleitä. Tosi loppupelissä on niin helppo tehdä, vaikka minä luulin, että on tosi paljon vaikeampi ja vaativampi, mutta ei voi olla kovin vaativa, kun minultakin onnistui. Mutta nyt minä teen sitten suurempia, että semmoisia eväspeikeleitä voin tehdä niistä täytettynä sitten. Siinä on maito jo se 2,5 desiä, siis onnistuu ihan hyvin vetteen ja ihan hyvin onnistuu ilman kananmunnaa. Eräs kommentoija kommentoikin, että ei ole tuota laittanut, että vetteen tekee ja ei ole laittanut kananmunnaakaan. Ei ole välttämätön. Mutta minä teen nyt samalla tavalla kuin tein eilenkin varmistaakseni sen, että onnistuu nyt yhtä hyvin. Maito saa siis kuivahiivalle olla aika kuivaa ja kuivaa, kuumaa. Ja minä lätkin tänne ainekset sekaisin ja vatkaan sen kohoamaan ja sitten katsotaan sillä aikaa, mitä tehdään, niin tehdään se keksipohjakakku. Hedelmiä ostin, taas on siinä iso kuorma, niin siitä ne viikon varrella häviää, mukava napostella niitä iltapalana. Ja töihin otan aina enemmäksi yhden aina joka lajia. Niin siinä on veriappelsiiniä, tava-appelsiiniä, mandariinia ja banaania. Jokunen omena ehkä vielä tulee kulhon pohjalla, mutta nyt en ostanut omenoita. Mutta minä laitan koneet käyntiin ja jauhot on mitannut jo valmiiksi. Ja kananmuna on jossain tuossa hedelmien seassa, mikä ei kuulu joukkoon, no kananmuna. Siinä on nyt rinkelitaikina menossa kohoamaan ja sitten otetaan sähkövatkain toiseen käyttöön. Ruvetaan tekemään sitä keksipohjakakkua. Keksipohjakakun, siinähän ei muuten tarvii vatkainta eikä akku on tuo lingon akku tuossa pahasti. Ei tarvii vatkainta muuta kuin täytteen tekko, eli täytteeseen tulee kuohukermaa, vatkataan vahdoksi, sitten maitorahkaa. Ja sitten minä laitan vadelmia. Tai en laittaa pelkästään vadelmia. Täytteeseen tietysti myös tulee vähän sokeria ja vaniljasokeria. Ja sitten liivatteella tein, aukasin liivatepussin väärästä päästä. Niin pistän muutamalla liivatteella sen täytteen sitten kiinteäksi, että varmistetaan sillä se, että se ei valu. Mutta se keksipohjakakun teko alkaa tietysti keksien murskaamisella, eli puoli pakettia tikkestive-keksiä niin murskataan tällä saavasekottimella. Siinä on keksit jo muruna ja siihen sitten sulatetaan 75 grammaa voita ja sekoitetaan ja painellaan sen irtopohjavuuan pohjalle. Pistin ajan voittamiseksi jo täytteiseenkin tuon kerman lakkautumman. Nyt on monta rautaa tulessa. On rinkelitaikina kohoamassa ja tässä on nyt keksipohjakakun keksit murusena ja siihen sekoitin sen sulatetun voin. Kerma on nyt vatkautunut, siihen sekoitetaan
maitorahka ja laitetaan sokeria ja vaniljasokeria ja liivatelehdet pitää laittaa likkoon. Mä sitten mä puristin sitruunan mehun, en tiedä laitanko tuohon täytteeseen kokonaista tuota sitruunan mehua, mutta mä oon mukaan. Muistaakseni joku jossain kommentissa oli parempikin konsti levittää tämä keksi voi se osti tähän irtipohjavuokan pohjalle, mutta en muista enää. Minä olen tehnyt monesti sille, että tuolla perunanuijalla taputtelen tämän tasaiseksi. Mikäpäs ne hyvät miksit, niin on kyllä kiitollisuudella otetaan vastaan, mutta se on eri asia, mitä niistä muistaa. Niin sitä kun on tottunut tietyllä tavalla tekemään, niin sitä vaan sitten näkyy tekevän. Itsepäisesti. Mutta se on siinä nyt suurin piirtein tasaisesti. Ja sitten jatketaan täytteen tekoa. Siellä on nyt rahka, sokeri ja vaniljasokeri. Ja sitten seuraavaksi nostan tuon vatkanen pois ja kapustalla sekoitan sinne marjat ja maistellen tuota sitruunamehua. Siinä on suurin piirtein vajaa puoli litraa noita puutarhavadelmia. Ja sitten puolen sitruunan mehun laitoin. Tekee tosi hyvän taas semmoisen raikkaan säväyksen. Nyt minä kiehautan tuon kuuman veden, että saan liottaa nuo liivattelehdet siihen ja sittenpä on täyte valmis. Etten jää mitään, mutta mä laitan täällä kuuman vesitilkkaan liotin ne kylmässä vedessä ensin pehmennetyt 4 liivattelehteen. Ja sitten tällä huuvena nauhana tänne virutan sen samanaikaisesti koko ajan hämmentäen. Minä olen kerran tehnyt sillä tavalla, että minä olen kuumentanut tuon sitruunaa, mehua, tilkan ja siihen sekoittanut liivatteet, niin ei tule hyvää. En tiedä jotenkin juoksuttuuko se jotenkin siinä liian happamassa vai oliko se vaan, en ole toista kertaa kokeillut, kun oli niin ikävä yllätys. Eikä se vesimäärä mitään tiedä tässä, kun laittaa vaan. Ei varmaan loppupelissä ole kuin ruokalusikallinen tai 2 sitä. Mitä se lissu? Sitä kuumaa vettä, niin ei se tee tässä määrässä mitään. Se on tosiaan niin hyvin pieneen vesi, jotka ne liukia, kun on kiehuvaa. Ihan kiehuvaa se vesi sitten. Semmosta se on. Ei muuta kuin tuohon pohjan päälle kaahettaa ja jääkaappiin sitten tai verannalle voisi vie kylmenemmän. 8 astetta on pakkasta, verannalla ei sitäkään. Minä vaan vanhoihin tapoihini piintyneenä niin pistän tämän leivinpaperin. Siihen tulee näistä leivinpaperin taitteista vähän semmoista kuvioa, mutta ei se makua haittaa. Minusta se on vaan niin paljon näppärämpi sitten nostaa tuota pois siitä tarjoilua varten. Minä laitan pensasmustikoita koristeeksi. On tuossa vähän kyllä vadelmiakin. Nämä nyt ei mene mitenkään mihinkään. Lissulla taitaa olla kakkahätä. Oota vähän aikaa, lähetään te pastelleen levottomasti. Ei tule mihinkään semmoiseen säännölliseen kuvioon. Koitan saada kylmää, että saadaan sitten jälkiruuaksi maistaa, kun ensin syödään niitä vähän isompia, toivottavasti vesirinkeleitä, eli peikeleitä. Minä teen niistä nyt täytettyä näinpä juustoa ja kinkkua väliin. Olisiko se siinä? Sitten on muutama ostovadelma. Kuk
kehtaisin, saisin tähän nätimmänkin kuvion, mutta laitetaan nyt. Oota Lisu, oota, ihan heti lähetään. Etkö malttanut äsken tehdä tarpeitas, kun juosta humppas tuolla? Lähetä Lisu ulos, oota. Juosta humppas tuolla, kun minä teen lumitöitä. Tänun kahtoo tuo otsakamera, olisin sen laittanutkin, jos... Mutta se ei ollut, ollut latauksessa, kun en sitä käyttänyt, kun ties ja milloinkaan. Niin se varmaan nyt saan sen tuossa uudella tietokoneella sitten editoitua ne materiaalit. Niin pääsette joku kaunis kerta mukaan, kun ajelen pienellä lingolla pärryttelen. Eikö se ole siinä? Siinä on nytten taikinakohos ihan... Ihan melkeinpä yhtä hyvin kuin eilenkin. Ehkä ei ihan niin hyvin. Eilen oli niin paljon lämpimämpi täällä keittiössä. Nyt on ehkä vähän liian viileä. Mutta minä otin siitä nyt 16 samankokoista. Nyt tullaan vähän isompia rinkeleitä. Niin... Ja pyöritin ne tälleen pullan muotoon. Ja sitten tehdään nyt toisella tavalla niistä rinkeleitä. Eli laitetaan sormet keskelle ja ne etuisi tässä saumakohtaan. Mutta katsotaan sitä tuota tuonempana. Minä nyt vaan vähäksi aikaa... Ne piiloon otetaan, että uuni lämpiää taas pikkusen liian myöhään laitoin, mutta kohta se on, nyt on jo 2,5 saassa, kohta se on valmis, niin keitinvesi on jo tuossa valmiina ja kohta ruvetaan keittelemään ja sitten päästään paistamaan. Minä näytän, tuossa yksi vähän pienempi jäi, niin minä näytän, eli tästä sormet vaan läpi tänne. Pullan läpi ja sitten näin pyöritetään. Ei tule saumaan, saa ihan minkä kokoisen. Minä en muistanut tätä eilen, että tämmönenhän niksi on tosi hyvä. Minä teen aina nuo vapuuks nuo munkkirinkilät tällä tavalla. Ei mulla kyllä kuin pariko niistä aukesvan noista, mutta tullaan ehkä tasalaatuisempia. Minä teen taas tuohon pellille nämä valmiiksi ja sitten ruppeen keittämään. Keitinvesi on... Kiehumassa ja uuni on ihan viittavailla valaamassa. Saattako te mittaa se leveä? Ei ihan tule keskelle tuo reikä, mutta ei se mitään haittaa. Semmosia. Jotenkin keltaiseksi, ihan kuin sahramiin rinkeliä. Ei nämä vieläkään ole liian suuria. Ei lähimainka vieläkin saisi olla 16, kun minä nyt tein 3, 6, 9, 12, 16. No nythän tuo väri korjaantuu. Vieläkin saisi olla isompia. Mutta kohta päästään keittämään. Nyt ne on keitetty ja ei kun uuni. Ei ne nyt vieläkään maailman kauneimpia ole, mutta on jo vähän parempi kuin eilen ensimmäisen kerran tein. 11 astetta on jo kohta pakkasta, 10,4. Mutta laitetaanhan rinkelit uuniin. Kohta ne on valmiita. Ei, en minä niin näitä rinkeliä oota. Ne on varmaan ihan samanmakuisia kuin... Eilenkin, mutta saahan maistaa sitä keksipohjakakkua. Eli kun meni sitruunamehun join, niin kävi ihan kurkkuun. Siinä on tämänkertainen vesirinkeli satsi. Yksi siitä voi ihan maistaa. Kunhan se jäähtyy, minä jo halkasin. Kakun otin siihen ja maistellaan. Minä saatanpa viiä sen töihin. Kainon nimipäivä olisi tänä. Onnea kaikille kainoille ja sitten kaikille syntymäpäiväsankareille 18. päivä helmikuuta. Huomenna on Eijan nimipäivä. Eija nimisiä seuraajia on onnea Eijan nimisille ja onnea työkaveri Eijalle. Jos vaikka
Työkaveri taitaa olla lomalla, mutta jos poikkeaisi huomenna työpaikalla, niin saisi äijän päiväkahvia. Voisihan minä viedä näitä rinkeleitäkin. Kyllä näitä kehtaisi viedä minne vaan. On kyllä niin hyviä. On niin kuuma, että oivariini suli. Sisältäkin on ihan kuohkea ja pohjalta hyvin paistunut. Ihan on yhtä hyviä. Ei kohonnut ihan yhtä hyvin kuin eilen. En tiedä mitä tein toisin. Saattoi olla se tosiaan, että tämä kyökki on vähän viilempi. Ja sitten eri kuiva hiiva oli. Nyt oli sunnuntai kuiva hiiva. Eilen oli jotain Pirkka K-kaupan kuiva hiivaa. Mutta ennen kuin päästään tuon kakun kimppuun, niin minä luen teille kokonaan tämän runon, mitä minä eilen yhdellä videolla, varmaan taisi olla just vesirinkelien paistovideolla tapailin. Tämä tulee muisto mieleen lapsuudesta. Aina kun minä puhun siitä, että on ollut hyvä lapsuus, hyvä koti ja hyvät vanhemmat ja hyvä perhe, niin sitten tulee esimerkiksi tästä runosta mieleen yksi täti, Hilkka-täti, että kun on niin kuin lapsena ollut tosi hyvä sekin, niin kuin se lähisukulaispiiri. Niin Hilkka-täti tulee tästä runosta mieleen. Hilkka tämän varmaan silloin luki, mutta on ollut tosi pieni. Muistelen, että asuvat Museokadulla Kuopiossa. Paljon hoitivat isän vanhimman veljen puolisoja. Paljon aina hoiti nämä tätitkin. Hyviä tätiä ollut. Niin kuin setiäkki ja enoja. Tämän runon nimi on Aamukahvin ääressä ja tässä kukko ja kana vuoropuhelee. Hyvää huomenta, punahilkka. Miltä se maistuu kahvitilkka? Ah, se on aivan liian kuumaa. Kieltäni polttaa päätäni huumaa. Kahvi on hyvää, mitä mä kuulen. Huonolla tuulella rouvani luulen. Eipä se olisi kumma lainkaan. Voi mitä unissa nähdä sainkaan. Kerro se mulle kullan muru, kertoen aina haihtuu suru. Mul oli piilossa pesää uusi, munia siinä jo 5-6. Lapset sen löysivät, ai ai ai, rintani haikean haavan sai. Rauhoitu, rauhoitu, armas Lotta, eihän se ollut edes totta. Semmonen oli Aamukahvin ääressä runo Immi Helleen 1930 vuodelta kirjassaan lastenrunokirja. Nimeltään siis se kirja, missä on. Täytyisi ehtiä tuo runokirja, siinä on varmaan paljon tuttuja runoja. Muitakin omasta lapsuudesta. Mutta sitten minä en mitenkään tämän kauniimmin tätä laita tätä kakkua. Kakku on kaunis, niin se on ihan kelpoisa ottaa siitä, kun helpompi tuolla kulettaa sitten töihin. Tämä on pikkusen, ei ole vielä kunnolla hyytynyt, olisi saanut olla vähän kauemmin. Tämä on ollut nyt vasta 4 tuntia sanotaan, että saisi hyytyä. Ja just siksi laitan liivatetta, että tulee varmasti napakka tuosta täytteestä. Pohja on kyllä hyytynyt koko ihan kova. Koitan ottaa tästä nyt pienen palan, mutta semmoisen, että saadaan maistiaiset. Aika pehmeä on vielä tuo täyte. Pohja on, ehkä se on just sopiva. Meinisin sanoa, että olisiko saanut olla vähän paksumpi, mutta saman määrän minä panin sen puoli pakettia keksiä. Ja no pitää varmaan viiä tämä takaisin kylmään. Tai no ei se mitään kerkisi yö aikana. Yö aikana vielä
siinä hyytyä, jopa jäätyä. Pannaan jo takaisin muottiinsa. Ei valu tuohon pöydän. Ei se enää niin. Hyvä. Tämä on hyvä kakkuvuoka. Tässä on napakka tämä solki. En tiedä mikä. Olisi pitänyt huomata aikaisemmin. Ei olisi ollut pakko ostaa. Ei mennyt nyt urilleen tuo alus. Ei mennyt vieläkään. Kehuinko liian aikaisin? No minä laitan kohta sen paremmilla käsillä. Jos ne on paremmat kädet sitten, kun minä olen syönyt tuota. Minusta on ihan nätti. Ja on varmasti herkullinen. Tuo on todikkesti vekeksi minusta ihan paras. Olenhan minä tehnyt jouluna tein piparkakus kakkumuruista pohjan ja oli sekin ihan hyvä. On raikas maku, ei ole liian imeellä, kun laitoin sen sitruunan, puolikkaan sitruunan mehu. Ei kai tässä tähän iltaan enää mitään muuta kuin hyvää illanjatkoa. Ja huomasin, että ikkuna on kyllä erittäin likainen. Näytetään tuota kaunista kakkua. Kiitos tästä viikonlopusta, kun olette olleet minun seurana, seuranneet videoita ja minun tekemisiä. Ja ehkäpä se joku video tulee viikollakin tehtyä. Katsotaan, en lupaa mitään, mutta viimeistään perjantaina töistä pois ajaessa, niin seuraavan kerran. Oikein mukavaa alkavaa viikkoa. Heippa!